Täällä ollaan katto kassisena. Kävi vähän katsomassa tätä lumitilannetta, että katolla hyvinhän nuo on lähtenyt lumet. Vähän avitin tuosta lumia pois, mutta hyvin nuo näyttää lähtevän. Siellähän näkyy joki taustalla ja aika sulaa alkaa olla jo. Vähän maisemia nyt tästä katolta, minkä näköistä tila on. Kenenkä pihä se siellä? Eemi, terve! Terve, Eemi! Hyppäpä nyt, mutta kun lumi. Häh? Ei se luista se lumi tässä. Ai jaa, no se sitten sullaa omia aika. Elä selitä nyt mitään skeidaa, mulla on nauhoitus päällä. Mitä skeidaa muija selitä siellä, saatana? Vittu, kun muijat selittää, no skeidaa, vittu. Vittu, joo. Muijat selittää skeidaa. Muijat selittää aina skeidaa. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Lopetellaan videoni uuteen biisiin. Muijat puhuu skeidaa. Muijat puhuu skeidaa. Muijat puhuu vittu skeidaa.